Pointsi. Kuvaa gameplaystä. No niin, suoraan videon pariin ja katsotaan vähän, miten tää matsi meni. Siis tosiaan... Tulee taakse. Saa. Se saatiin jo. Mitä? Täällä on Kiitetään vaan tää Dr. Doomin hanskoilla. Et jaksa tuot maailmassa. Kovaa. Mä ehdin puolen tälle totteena. Mitä tää oikein tekee? Se ampuu ton niinku... Gameplay. Joo, tää ehtii kadottaa. Logging. No mutta joo, tässä näette vähän tätä mun kaverin gameplaytä samalla. Jostakin syystä tää replay nyt lagaa ihan joo. Ollaan taas tässä. Taas painetaan gameplay. Mitäs täällä tapahtuu tällä hetkellä? Sitä on ihan hirmulaginen tää gameplay. Siis ihan sikalaginen. Kommentoikaa. Mä en muuten nyt pysty oikein kunnolla kuvaamaan niin mun tietokoneella ei pysty samalla kuvaamaan. Siis mitä Tää leikki jää lagaa. Näet sitä. Tää lagaa. Tää pitää pystyä lagaa. Ei tää kuuluu. Paljon. Tosiaankin, jos et oo vielä tilannut kanavaa ja pitänyt videosta, niin tehkää se. Mä sanoin, että jos tää video saa tätä alkuun vaikka 50 tykkäystä, niin me tehdään parta. Ja sit mä kun teen jotenkin eri tavalla kuin tätä gameplaystä. Tai sit jos mulla on pakko, niin sit... Tää on hirveä.
Mä muistan, toi oli mun killi. Mä vedin tota double killi, mä muistan. Toi oli ihan hullu. Taas katsotaan, jos mä löytäisin oman gameplayn, kun kuoltiin. Se tehdään vaikka silleen, että aina kun kuollaan, niin sit vaihdetaan taas gameplayt. Ja sit kun on 50 tilaa ja pelataan 2. Pelataan 2. Se on sit live-streamin tulee YouTubeen. Mä ajattelin, että mitä tää taas on? Ihan. Pitäisikö? Mutta voidaan ottaa aina se riippuu teistä. Otetaan se heti kun te haluu. Eli laittakaa sitä tilausnappia, painakaa ja tykkää sitä. Ja meidän kanssa pelaamaan kanssa. Live-streameikin voidaan joskus tehdä, mutta se vaan lagaa niin sikana, että ei nyt ehkä ihan heti. Vitsi, ihan sikana. Sitä ehkä hauska Fortniteissa tällä hetkellä, mutta samalla ärsyttävää. Ei oo fall damagea, vähän ärsyttävää. Sitten tuumeja joku. Se ärsyttävää. Sitten supersankarit. Nice. Sitten nää henchmanit. Nice. Ja siis tää on niinku, tässä on hyviä ja surkeita puoleja. Tuolta alas, mitä te niinku mietitte tästä, että onks tää huono vai hyvä. Mitä tässä taas tapahtuu tässä mun gameplayssä? Tää on ihan kusin. Mut kommentoidaan alas. Mitä videoita haluaisitte ja kaikki. No niin, ja nyt on palattu taas tänne toiseen gameplayyn. Meni se. Vitsi, tää on tyhmä, tää ei Ei, se sallisee. Ei vitsi. Siis toi Jahas. Meni jo. Voi että nää ärsyttävät tää replayt. Lagaa niin vitsi. Ei. Leikkaa toi pois. Frans. Muista. Leikkaa pois. Niin. Tosiaankin, pitäisikö meidän tehdä jotain niin? Silleen. Oisko mitään? Edetä sitten jotain silloin. Sitten vois ottaa vaikka sen Shotgun haasteen. Tai sitten vaan Dr. Doom haasteestakään ei oo ollut. Tai jotain niinku opetusvideoita, tai niinku jos on joku, että miten tässä kamerassa joka peli, niin semmosia videoita. Se riippuu teistä, sit saatte päättää. Kommenttia vaan ja silleen. Juu, tää on kyllä ihan superlaginen. Joo, jos haluatte nähdä Fortnite-peluuta, niin klikatkaa toinen video ja pistäkää tykkää sen.
Nonni. No ei vitsi, tää on surkee tää gameplay. No niin, nyt se näkyy. Oliks toi viimeinen? Oliks toi viimeinen? Miksi tässä ei näy? Miksi tässä ei näy? Chat, tässä ei näy. Oliks toi viimeinen? Oli. Missä? Oli. Kaikki tappamaan. Kaikki päälle. Yläällä. No niin, siitä pois. Vaihoon. Mä oon kyllä jotain kohteille, ei ole tästä pois. Si airo. Se välitsi. Näillä mainostuksilla. Joo, mainostaa videot kavereille, mutta sillä ei tässä mukaan. Jos haluatte nähdä videot vaan. Joo. No, tää. Turvapäivässä taas. Ja victory for two. Victor Roya. No joo. Jos tykkäsitte, painakaa tilausnappia ja tykkääkää videosta. Kommentoikaa alas.